Tämä alkaa tämä keula olla kivasti mallillaan. No, tavallaan. Vähän pitäisi vielä holokitella noita tukivarsia, kun unibaaleissa on 16 reikä ja pultit on 14, niin siellä on vähän vielä. Eihän paljon oo. Ei paha. Mut joo, viime kesästä vähän palattiin takaisin näiden sääntöjen mukaisempaan ja vaihdettiin nämä iskarin yläpäät ja sitten kun me haluttiin tuo viime kesän pyöränkulmat suunnilleen säilyttää, niin tuonne yläpäihin piti tehdä tuollaiset siirtopalat. Se nyt pysyy laillisella paikalla siellä kivasti, mutta ei ihan suoraan bolt on ollut. Ja sieltä tilattiin nyt tuollaiset sitten. Olli voi tähän heittää siitä Mersun tolopasta kuvaa ja näistä uusista tolopista kuvat, niin ymmärtää sen eron, mikä niissä on ollut. Ja nämä nyt saatiin sopimaan tonne vakioiskaritornin sisälle ja tukivarret tehtiin uudet syystä, että oli aikaa. Se on mukavaa ajanvietettä tämmönen tukivarsien tekeminen. Voiko sitä oikein muuten perustella? Ei me ihan niin paljon rahaa. Niin. Expensive cars can suck it. My favorite was bucket Beamer, Audi, Mercedes. In the 90s they were best. Expensive cars can suck it. My favorite was bucket Beamer, Audi, Mercedes. In the 90s they were best. Tänne lisättiin tosiaan vanttiruuvi tähän etuvarteen sen takia, että sillä nyt pystytään kasterikulumaa säätämään ja no muutenkin tämä putki oli aikaisemmin on ollut taivutettu malli, mutta se mahtuu sen suoranakin olemaan aika kivasti, niin vähän nyt yksinkertaistettiin. Ja ennen oli nämä sisäpääunipaalit oli kans tuommoiset samankokoiset, mitä on tuo meidän alapallo tuolla, että ne vei hirveästi tilaa ja tää on jännä nähdä, kestääkö tämä taivutettu putki täällä nyt sitten, mutta jos ei kestä, niin sitten tehdään vähän muutoksia siihen. Joo, on hirveän näköinen. 18 vanteet tulee nyt ensi kesällä eteen. Niin vähän ahasta tuolla. Niin, tuo Rairetangon pään pultti tuolla, niin tuollahan ei ole väliä kuin varmaan 3 milliä ja välillä siellä ei varmaan ole ollenkaan väliä, kun oli kerran vanteisiinkin piirtynyt vähän jälkiä. Niin. Yksi vanne oli menossa halaakin. Niin. Valaisisiko tuo tuossa yhtään, jos mä vähän kääntelen tätä pyörää? Ehkä nyt ollaan topparissa kiinni. Se sillä kivasti mahtuu ja korkeus nyt on hyvin lähellä ajokorkeutta. Ja näin päin pitää tosiaan toppari vielä tehdä sitten, mutta se ottaa tuonne kiinni tukivarteen nyt, että tuohon johonkin rajoitellaan, niin aika jees. Keula on tehty rauvat uudet. Vanhat oli tuolla pihalla. Unohdetaan ne. Siinä on nyt vähän yhteneväisemmästä materiaalista tehty nuo. Mitäs sitä muuta? No joo, Oinovi tekee meille imusarjaa siellä, niin sen kanssa nyt on soviteltu muutamaan kertaan. Ja todennäköisesti joudutaan siirtymään tällaiseen Volvon OEM tuotteeseen tuon öljysuodattimen osalta, että tuo oli riittävän matala, että se mahtuu tosiaan olemaan siellä ja sen pystyy vaihtamaan, vaikka se imusarja on. Se on suorilla putkilla, että se tulee tästä aika lailla niinku suoraan. Oikein viksun näköinen luomus oli. Ja nyt kumminkin on vasta maaliskuu, eikös? Oh. Ja ei oo kumminkaan vasta, kun ensi kuussa pitää olla autokunnossa. Niin. Joo. Niin ajattelin, että jos mä pakosarjan tekisin kanssa iltahommina, kun on aikaa. Äkkiä näppää. Niin. Kyllä. Mitäs sä nyt tuhoat? Hyvä. Vähän teippiä pois. Saadaan joskus niin vie sitten koko auto sinne Jannelle ja
pussut ja vähän uusia värejä. Tämä tulee sama tarra tähän aina samalle kohtaan vielä takaisin. Mutta ei se maaluun aikana siinä voi olla. Ei se oikein voi. Arvasin, ettei saa olla rauhassa. Mitä sä täällä teet? Sitä mitä eilinen seppä jätti kesken. Onko vaan mukavaa? Ei. Kynnet on verillä ja ärsyttää. Mutta ilmeisesti lämmin on. Joo. Tunkoo tämä haalari sisään, tämä tohottimen, niin tarkenee. Ja mitä? Ei mitään. Sana vapaa. Joo. Ei löydy sanoja. Mitäs aikaa me eletään? Maaliskuun alkuun. Eli aikaahan meillä on vaikka miten paljon. Kuukaus. Mitä sitten tapahtuu? Pitäisi olla testaamassa hurjasti. Mikä siellä sun takana? Köykäisiä osia. Haluaisitko sä esitellä sitä vähän? No mitäs tykkää? Se on hyvä. Tekikö Janne Mykkätin hyvää työtä? Janne teki hyvää työtä. Ja meillä oli tuolla takanakin tommonen pala. Joo, kyllä. Tämähän on nyt kohtalaisen nakun näköinen sitten kun On ilmava peräpää. on. Tältä se näyttää koko kesän sitten. Täällä takavalo on köytetty nippusiteille näin. Ja Joo. Ootko saanut uusia leluja? tavallaan. Aina sitten jotakin pitää maksaakin, mutta kyllä me tarra saatiin. Joo. Että VP Motorsportin kanssa jonkunlaista yhteistyötä ruvettiin tekemään. Ja katsotaan vähän mitä kivaa sieltä tuli. Ihan hyvän kokoinen laatikko. Joo, kyllä tässä pitäisi kaikkea tarpeellista olla. Täällä pitäisi olla ehkä kaasuläppä. Kyllä. Oi kun on hienoja osia. Joo, sen saa Oinovi tulla sitten meille sovittelemaan vielä tuohon imusarjaan. Sitten meillä pitäisi olla puolia. Kyllä. On oikein NGK:ta. Viime kesähän ajettiin niin kiinalaisilla kopioilla kuin olla ja voi, mutta toki nekin toimi hyvin. Näitä on joka sylinterille oma täällä. Sitten meillä on 2 tällaista pötkkyläpakettia. Duke Nuke. Duke Nukem 3D. M104 suutin tukki. Täällä on vielä hirveä määrä kaikkia liittimiä ja sitten oli nuo suuttimien pidikkeet oikein, että se tulee vähän ruuveilla kiinni suuttimet. Ja näitä on tosiaan nyt sitten 2 kappaletta. Syystä, että 2 autolla me ajellaankin ja 2 autossa on samanlainen moottori. Jarrunestepönttä. Söpö säiliö. Niitä tulee 2 kappaletta vielä lisää. Sitten on tuohon kaasuläppään liitin. Suuttimille liittimet. Ja puolille liittimet. Ja nyt mennään jännä äärelle. Niinkö? Kyllä. Koska tällaista ei ole ikää ollut ja
en oo ikään tämmöisellä päässyt ajamaan, niin odotan kyllä innolla, että onko tää hyvä vai huono. Lattiamallin pedalboksi. Malli on vähän hinnat alkaen, että ei oo hirveän kalliita Tiltonin tai Wilwoodin sylintereitä, että taas nähdä minkälainen se on sitten ajella. Mutta tätä meidän tarvitsisi sitten alkaa tonne autoa varmaan sovittelee jossakin kohtaa. Tuo nyt oli ilmeisesti jarru balanssisäädin. Katsotaan nyt tulooko semmoista meille ollenkaan, mutta tätä kai se tässä vaan siirtelee tätä. Että kumpaa sylinteriä se painaa enemmän. Kaasullekin on hieno tommonen adjustmenttipala tuolla. Onko ne nyt vähän hienoja leluja, kun viime kesänä oli semmoset ite hitsuutellut polkimet. Mutta joo, tän pitäisi olla varmaan aika jees. On erilainen kuulemma ajaa kuin roikkumallin polkimet, mutta tokko se haittaa mitään miehellä, joka ei osaa ajaa. Taas opetellaan. Se opettelee. Niin. Sitten meillä on vielä tällainen paketti täällä. Esimerkiksi jos tuossa on vanha laakeri ja tuossa on toinen vanha laakeri, niin se vähän sen Lapuan konerikon jälkeen taisi käydä romua siellä sisällä, niin voidaan sekin nyt ehostella. Mutta semmonen paketti. Tällä kertaa maanantaina tulee vielä keppi ja sitten säiliöön. Suuret kiitokset. Tää on muuten varmaan kerran vaihdettu jo tällä kaapeli. Mä luulen, että 3 kertaa. Okei. No, se oli sen näköinen, että se oli vaihdettu. Eli nää on näitä erikoismiehen hommia. Oh. Ajatteliko tämä totuuden hetken niinku taltimoida? Niin savu nousuu ja talli pimenee. Niin. Tukka nousee pystyyn. Ollaanko lähellä jo H-hetkeä? Ollaan. Muuten hyvä, mutta tämä ei sammu! No mitä se erikoismies tekee tällaisessa tilanteessa? Mä paasaan nämä roskiin nämä vehkeet. Mitä me tänään tehdään? Tässä varmaan kuljettajalle löytää paikka tuolta autosta. Ja sitten semmoset hallintalaitteet pitäisi löytää sinne käsien ulottuville ja myös jalkojen. Täällä on vähän sinkkiin lähteviä alustan osia. Siinä on viime vuoden tukivälit. Ne on tuolla nuon takapäästä, mutta näistä lopuista sitten pitäisi loihtia eteen. Eteen vähän pyörän tuentaa. Sitten me on varmaan tehdä pakosarja. Mun mielestä pakosarjan tekeminen on semmoista erikoismiehen hommaa. Ei. Ai se ei kuulu siihen. Okei. No allekirjoittanut voi yrittää sen sitten raapia kasaan. Siinä olisi värkkiä. Sitten vaihekeppi. Tarvitsisi sinne laittaa mennä sitä VP-motorsportilta. Tuli nyt sitten vähän muiden tavaroiden jäljessä vielä sifteri ja pari jarruista säiliöä. No mitä oli? Kellään mitään tietoa, miten tämmönen rälläkän nappi asennetaan. Tuonne se pitäisi mennä, mutta Ei nyt välttämättä mene. ei kyllä mene. No niin. Niin kyllähän me siitä lähdetään, että näillä sama eläkeikä on näillä työkaluilla kuin meillä. On. Se voi koittaa kyllä huomenna. Niin sul vai rälläkä? Ainakin minun. Olemme edenneet vaiheeseen, jossa johtaja on poljettu auton alle.
Mikä johtaja? Pitää näissä hommissakin joku johtaja olla. Eikö se ollut tulossa kylältä vasta? Niin sitä en. Oi, sanonko mikä? Mitä te suoritatte? No ei kyllä varsin mitään. Ainakin tuntuu, että tästä ei kyllä tuu mitään. Mikä se on? Tää on meidän vaihelaatikon kannake. Joo. Tänne laitetaan kaikenlaista paskaa väliin nyt niin kauan, että tuo kartaani osoittaa sinne, minne me halutaan. Ja sen jälkeen linjaamme vaihteen siirtäjät. Minä puhun monikossa. Vaihteen siirtäjän. Ei kun sinä teet sen, minä en siihen sekaan millään lailla. Ketkä me? Minä alan tekemään patosarjaa. Ja täällä yläpuolella siis tääkin jo tältä. Uusi kiva sihteri on siellä. Me oltiinkin täällä vähän. Ai. Näitä polkimia varmaan vähän linjataan uudestaan vielä. Missäs tänään ollaan? Heti alkoi hyvin. Heti hyvin. Joo. Hautalahden metallityöllä. Ja Töysässä. Töysässä. Lähellä sitä pientä kyläkauppaa. No, pieni. Mitä sä oot meille tehnyt? Mersuun vähän osia rifteriin. Muutamat retainerit ja kovat nostajat paininkuppiin ja sitten vauhtipyörä ja niin, mitähän muuta. Muutamia sormuhommia sitten muita mitä siinä on ollut. Se on nyt päivitetty versio edelliseen. Edellisessä ei ollut tikkerikehää ja tehtiin siihen sitten vauhtipyörää integroitu tikkerikehä. Tikkerikehä, niin pääsee niistä tikkeriongelmista eroon. Ja sitten on niin jämympää asetelmaa. Sassi 765 kopioon ja 4-lapasta sinterilevyä. Levyä siihen, että on koko kytkinpaketti sitten vimpan päälle. Ja siinä nyt pöydällä onkin mallina vähän mitä sinne on tehty kovien nostajan muutossarjaa, että sehän nyt tuloo tuommoiseen vakiokuppiin vaan poistetaan hydraulinen sielu sieltä ja laitetaan tällainen kova sielu tilalle ja sitten niin venttiilin välyksen säätöhän tapahtuu joko tuosta napista vähän hiomalla pois tai venttiilin päästä hiomalla pois sitten. Semmoista hitaampaa työtä. Siitä se vaatii tarkkuutta ja aikaa. Kyllä. Ja sä myyt näitä Kyllä niitä ilomieli. No niitä joo, myyn, että tuohan sama nappi sopii Pemariin ja Mersuun. Aika moneen malliin. Riisseliin ja pensakoneisiin. Että siinähän nyt onkin Rikulle sitten 104 kasaan pantukaan sitten. Siellä on ne napit ja retainerit sitten. Ne on valitettavasti vaan piilossa. Joo, sillä ne täytyy ottaa pöydälle vähän toista sarjaa esiin. Ja toinen ratas on tehty säädettäväksi. Juu, siihen uria vähän tehtiin, että saatiin vakiosta muutettua pakopuolellekin säädettävä pyörä sitten. Ja mitäs Hautalahti itse sitten puuhailee ja harrastelee ja mitä sä pääasiassa täällä teet?
No pääasiassahan täällä tehdään teollisuuteen koneistushommia ja toki koko ajan koitan enemmän panostaa näihin kilpautojen osiin sitten, että se on kyllä kasvava homma ja kysyntää on sille paljon, niin siihen nyt koitan sitä repertuaaria vähän kasvattaa, että mitä verkkokaupasta löytyy tuotteita sitten, niin sitä, mutta kyllä se pääleipä tulee vielä teollisuuden koneistuksista, piensarjoista ja semmosista. Niin. Ja sitten tietysti kaikkia korjaushommia, mitä Maajussilla on ja sun muilla. Mutta, niin. Joo, jokkispuolellakin pemareita harrastelen ja siviilipuolellakin. Tuossahan on meidän kesäautot peitteiden alla. Saa vielä hetken aikaa odottaa, että saa siihen moottorin takaisin paikalleen. Ja sittenhän nuo jokkisvehkeet on pitkälti kanssa pemaria, mitä mulla on. Ja sillä puolellahan mun jokkispuolella tunnetaankin pemareista, että kun joku puhuu pemareista, niin aina tahtoo meikäläisen nimi tulla sitten esiin. Ja tämä tästä puhelin soi, että kysytään jotakin jonkun probleemien kanssa vähän apuja. Että pientä yskää tuli, kun me haluttiin Mersu-osia. No vähän tuli jo, että se on tietysti näin, kun pemareiden kanssa touhataan, niin sitten kun Mersuun kysytään osaa, niin siinä on omat juttunsa. Kyllähän kaikki tietää. Kyllä. Niin, mutta ei se mitään. Kyllä Riku on vanha tuttu, niin sille lähdettiin tekemään. Ja olihan mulla ennestäänkin muutenkin Mersuun vähän osia jo verkkokaupassa, mutta nyt vähän sitten laajennettu lisää tämän yhteistyön myötä sitten. Ja jokkispuolellehan ne on koittanut alkaa tekemään vähän enempi, että niin nyt tulo viimeisimpänä, mikä nyt vielä tässä kohtaa ei verkkokaupassa olekaan, niin Duratecin ja Volvon vaihdelaatikon välilaippaa. Ja siinä onkin vähän aihio, tai viimeistelemätön aihio siinä vähän sovituksessa ollut. Ja siitä se olisi kohta lähdössä maailmalle sekin, ja niitä alkaa tulee siitä. Ja siinä on jokkisauto oikein isolla iillä, ylikomeet imutorvet. Siinä on kans muitten tekemät läppärungot. Ne on alusta asti tehty itse hyvin yksinkertaistettu malli sitten, että niin ja perinteinen hautuumaa torvi imusuppilona. Se nyt sattui siihen tulemaan, kun 3D-tulostetut oli liian lyhyitä ja piti kiireellä saada niin laitettiin nuo ja hyvin tuntui pelaava, mutta siihen on vähän perävaihto kesken siihen autoon. Kaikkea tämmöistä täällä tulee tuusailtua. Katsotaan miten paljon tänä vuonna ajellaan. Viime vuonna ajelin 20 kisaa. Ja vähän aina riippuu kalustosta ja siitä kuinka on ruuvausintoa. Jaksaa tehdä, kun jaksaa viettää illat tallilla. Pitääkö aina ostaa suojat pemareille vai viedäänkö ne käsistä kisojen jälkeen? Ainahan ne kaupan menee, mutta kyllähän niitä pitää koittaa suojata sitten, että jos sattuisi itselle jäämään. Olisiko sun koittaa ilmasta perään seuraavaksi? Ei, sittenhän tämä kipinöi ihan helvetti käsi. En mä usko. Tuo tuolta ja tuo tuolta ja nyt! Nyt. Onko tämä Otto numero 3? Minä tulkitsen, että se toimii. Ei sulle turhaa on myönnet erikoismies tekijä. Niin. Paitakin tuli.